pelipäivä ja täällä on tiukat harjoittelut menossa siihen taustoon. Lähdetään pois, näyttää siltä, että saattaa alkaa sataa. Tuolla on pilvi. Parempi lähteä ajois pois. Joo, me otetaan rankkarihaaste tässä ja tää on nyt aika mottipäinen, että jos yksi rankkari ja jos kipa torjuu sen, niin mä ostan meille Espanjaan lennot ja lähdetään viettää viikko Espanjaan. Mutta pallo ei saa mennä maaliin, että se on nyt tästä kiinni sitten, mitä meille käy. Lähdetään vetää rankkari. No niin, onko valmis tästä, tää lähtee sitten. Jotain tästä puuttuu. Ei me lähdetty sitten Espanjaan, et sä saanut kiinni mun että mä laukan. Sä huijasit. Ei, mä sanon, että minä lauon. Ja näin kävi. Ei mitään, näihin kuviin ja tunnelmiin sunnuntai jatkoja kaikki.